jos ei nyt olisi sormi tohon, että mä sammuttaisin tämän videon. Mutta siis mä oon tällä hetkellä kuvaamassa Samsung Galaxy Z, eikö se Flip 3 unboxing. Mä en kirjoita sitä tohon todellakaan, kun mä en osaa kirjoittaa sitä. Joo, mutta mä otan sen jo pöydälle tuohon, noniin. Ja no siis tähän on jo, mä oon käyttänyt tätä jo vähän aikaa. No sehän ei ole. No sit otetaan tosta tämä. Ja sitten täällä on laturi. Mut sitten itse puhe. Mä yritän jotenkin saada sellaista. Tai no te ette nyt näe sitä, kun mä otan sen täältä. Tässä. Ja tää on Black Marketista tilattu, että tää on käytetty. Tai no tää on vaan käytetty puhelin. Mä laitan tämän käyntiin. Noin. No, otetaan hetki. Ja tässä on jo mun salasanat ja kaikki. Joo. Noin. Joo, ette saa nähdä mun salasanat. Noniin. Täällä on kaikki mun WhatsAppit ja... No... Ei tää nyt kovin kummosempaa ole. Tällainen... Noin. Siinä. Ja noin sormenjälki. Mennään asetuksiin. No, ei tää nyt akku jäljellä. No, mulla on siis mun MacBookin, mikä on tossa. Se pilha. Mä en tiedä vielä, missä se edes on. Noin. Siis, Joo, mä oon vähän kipeänä. Mut siis, tää on aika kirkas. No, täällä liikkeen sujuvuus. Katsotaan. Se on mukautuva. Eli jos mä laitan normaali, eli tuosta käytä. Ei nyt vaaleelle. Kattokaa. Tää on paljon surkeamman näköinen. Mut mennään taas liikkeen sujuvuus. Mukautuva. Aloita. Lisää animaatioiden ja virityksen sujuvuutta. Mä en osaa. Vierityksen sujuvuutta säätämällä näytön virkistystaajuus
automaattisesti jopa 120 hertsiä. Ok, laitan mukaan. Noin. No. Mullahan täällä ei ole SIM-korttia, kun se on tässä puhelimessa, millä mä kuvaan. Saattaa jo... Oota, Grabbereiin. Mä löysin Grabberein. Tää ei oo kopyrightti. Tänne siis tekijänoikeuksia ei tuu tästä. Muistaakseni. Eihän tuu. Ei kyllä tuu. Tätä mä en editoi yhtään. Kun mä vaan... Ottakaas. Mä vaan niinku nytten paussaan mun puhelimelta näitä kohtia. Mutta nyt... Laittakaa sit hiljaisemmalle, kun mä soitan aika kovaa tai ehkä en. Mistä mä tiedän, kun mä en tiedä, katon varmaan tätä videoa. 20%. No joo. Mihinhän sovellukseen mä mietin? Miksi mä... No. Näytetään vähän tätä cover screenia, eli kanssinäyttöä. No niin. Eli mä vähän opetan. Jos teillä on tällainen Samsung Galaxy Z Flip 3, en tiedä toimiiko näissä muissakaan se toimii, mutta siis jos sä painat tätä käynnistysnappulaa 2 kertaa, tulee video. Ja mä kuvaan iPhoneilta. Mut siis... Ottakaa. Mä otan teille... videoita siis. Mulla on yksi juttu, mikä on tässä aika kätevä. Jos sä avaat tästä kameraa. Noin. Tosta. Sitten kun sä nyt niinku näytät sun kättä tuolla näytöllä, sit se toimii tolla, että se ottaa kuvan. Toimii ehkä samalla video. Ei toimi. Mutta teillä kun... Jos teillä on tässä läppämoodissa tämä. Tuolla kun on toi tai no toi, missä on tämä vaikka. Missä nyt se meni tonne alas. Nyt mä nostan sen takas tonne ylös. No. Sitten kun te painatte tosta, mikä on tuon vieressä, toi, missä voi vaihtaa sitä, se tulee tällainen näkymä. Ja sitten painatte tämän. Tää on paras ja sen 60 fps tänne. Tai sit vaan täältä. Tuosta. Tässä mitä? Noin. Tuolta. Ja tossa toi sama. Sitten tulee tää. Mut ei enempää siitä. Tähän siis sais kasvojen tunnistuksen. Tänne tulee aina, kun sä kirjaudut sun Play-kauppaan. Tänne tulee aina, sit se alkaa latailemaan näitä sovelluksia ihan en osaa käyttää tätä.
Noniin, kun tälleen. Tää lataa aivan sairaasti näitä sovelluksia. Eli niin. Ja no, ilmoitusasetukset. Tilariivi ei, vaan tämä. Ei. No niin, jos mä nyt pystyisin. Siis jos teillä on reunan valaistu tyyli, painakaa siitä. Nyt jos teille tulee viesti, teidän toi näyttö ympäristä menee tuollaiseksi väriksi. Nyt jos sä painat perus, se on ihan vaan tollanen kimmellys, kimallus, sydän, ei kun onhan tuolla sydän. Sitten no, ilotuletus, himmennys, kaiku, kohdevalo. Ja muillahan on siis tälleen, että tämä väri avainsanan mukaan saattaa kimallus ei tue. No jaa, se ei sitten tue sitä. Otan reunan, voi. Jos tämä tukisi. No niin. Mitä? Avainsana. Moi. Moi. No. Tää on aika hitsikova. Okei. No se olisi taas tässä tää video. Tää oli 2 vinkkiä. Olis tässä 2 vinkkiä? Tää taas kääntyi väärinpäin tää kova. Mut siis tässä taisi olla 2 vinkkiä. Kattokaa jostain muista videoista kuin mun videoista nämä. No, se olisi taas moro. En tiedä miksi mä laitan tollasen tuohon. Mut moi.